Muuvaara esittää Musta medaljonki. Osa 3. Tapahtui viime jaksossa. Ihrakas veljeni Bernardo, prinsessa Katariina on minun. Sinulla taitaa olla jotain ääniteknisiä ongelmia. Nämä keskiaikaiset headsetit on aina arvaamattomia, mutta luopio veljeni Lorenzo, vanha nahkapää, Katariina on minun. Minun pas! Katso! Ilkeä Isonen vei Katariinan medaljongin. Sen, johon kuuluu kaikkein suurimman rakkauden salaisuus. Ja me lähdettiin sen perään. Mutta me ei saatu sitä kiinni. Vaan me jouduttiin oikaisemaan tyttöjen puolelta. Ei sinne saa mennä! Tyttöjä! Missä me ollaan? Minne tytöt telkesivät meidät? Veljeni, sinä pyöryit, mutta meidät kannettiin vankiluolaan, minne ei päivänvalokaan paista. Kammottavaa. Olen kananlihalla kuin MGTH:n konsertissa, mutta tuolla liikkuu joku. Missä? Tuolla. Ah. Se tulee tänne. Tuloa muukalaiset, olen Sergei, keliaakikko, laktoosi, intolerantikko, erakko, munkki. Ja kärppäfani, olen... Ja jokereita ei pelasta mikään. Olen kierrellyt mielikuvitukseni voimalla monissa maissa, mutta teitä minä en veljet vielä tunne. Pystyn ihokarvojenne perusteella sanomaan, että te olette tulleet kaukaa. Ei! Läheltä, tyttöjen puolelta! Te olette olleet tyttöjen puolella, ei saa olla tyttöjen puolella! Teidät teloitetaan aamun koittoon mennessä. Hyvänen aika. Sinähän luet ihokarvojamme kuin avointa kirjaa. Miten täältä pääsee pois? Ei mitenkään! Paitsi salakäytävää. Mutta sen tunnen vain minä. Mutta missä se on? Muistini ei ole enää entisensä. Mutta vaikka kuljen täällä valolta ilman pimeässä vankina, niin siitä huolimatta olen vapaa. Mitä? Vaikka täällä on pimeää, kuljen valossa, koska tiedän kaikkein suurimman rakkauden salaisuuden. Oi munkki, kahvia munkki, kerro meille kaikkein suurimman rakkauden salaisuus. Niin kuin mä sanoin, mun ei ole muistini parhaimmillaan, mutta hyvä on. Kaikista suurimman rakkauden salaisuus on. Missä kamera? On. En pysty keskittyä nälkäisenä. Onko teillä ruokaa? Ei meillä ole, mutta hei, katso. Voin pyydystää tuosta luolan seinältä tulla se hajuttoma ja laktoosittoma ja värittömä ja mauttoma ja sokerittoma olmieläimen. Ja minä voin paistaa sen internetistä tilaamallani kokoon taitettavalla pallogrillillä, jota aina kannan takataskussani. Ei! Ihokarvasi näyttää, että sinun ei tule sytyttää missään tapauksessa nuotiota. Onko siinä rasvaa? Alle 2% eikä yhtään lisättyä sokeria. Hyvä! On. Ai, mä olen kasvissyöjä, mutta käry paljastaa minun muistiani taas. Kaikista suurimman rakkauden salaisuus, veljet, on kirjoitettu mustaan medaljonkiin. No sitähän me koko ajan ollaan etitty tää koko viikon loppu täällä Turussa. Kaikista suurinta rakkautta on rakastaa toista niin kuin itseään. Antaa vaikka henkensä toisen puolesta, tiedän erään, joka on tehnyt meidän kaikkien puolesta niin. Respect! Kuka? Nasaretilaisen puusepän poika. Mutta miten kuka voi sillä lailla niin kuin rakastaa? Hän onkin elävän Jumalan poika. Mistä sellaista rakkautta löytyy? Kaikki mukaan!
Etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Teinä lähtisin medaljongin perään. Mutta minne? Täällä on jossain salakäytävä. Missä? Tuolla! Ei kun tuolla! Mutta juoskaa kiireesti, siellä on muistaakseni lepakoita. Rattia! Myyriä! Rapuja! En muista. Nyt mennään pois niinku tosi kristityt alternatiivi pommisuojasta ja äkkiä. Lähdetään! Yes. Ai! Ai! Nenäni! Ai mun polvi ja silmä ja korva ja olkapää, polvet varpaat, sattuu ihan hirveästi. Mennään takaisin. Tervetuloa muukalaiset. Olen Sergei, ummikko, automekaanikko, erakko, munkki ja jokerifani. Tää? Mitä silmät ei näe? Sen sydän ymmärtää. Te olette Juha Tapion bändiläisiä. Loput bändistä löytyy tuolta keluolastosta 3. Ei! Olvigrillausmiehet! Mitä teille kuuluu? Se oli umpikuja! Niin oli. Kyllä minä sen tiesin. Oikea löytyy tuolta. Eiku! Siis tuo... Tuolta. Siis onko varma kans? On. Ei! Tai en mä... Oh, älä kysele! Lähdetään! Jos nyt näette Tapion Juhaa, kertokaa, että loput bändistä löytyy täältä luolastosta. Sanotaan. Mutta me lähdetään nyt niinku Tepsiliigasta. Täällä on pimeää. Ja juontaja jo lavalla. Äkkiä voi kerta kaikkia. Hei, täällä on hämähäkkejäkin. Ah, ja mä tiedän rottia. Ja hyi, joku lavamanageri. Miten teillä menee siellä, veljet? Kiitos hyvin! Hei. Hei. Nyt näyttää muuten siltä, että tuolla liikkuu joku. Mikä se on? Ai niin! Unohdin yhden asian yllättäen. Minkä? Varokaa lohikäärmettä! Mikä se on? Idiotti! Se on lohikäärme! Karkuun! Musta medaljonki jatkuu jälleen huomenna.